Tervetuloa kaikki aidot. Tänään kuvataan tosiaan maideita ja ollaan täällä nyt ulkona menossa torille jonnekin kaupungille. Joo, täällä on vissiin jotain, en mä tiedä mitä. Mitä taitaa olla, tai meisinkin. Tässä on vielä matkaa aikaa tonne keskustaan. Kävellään nyt tästä eteenpäin. Vielä vähän infoa, että miksi mä niinku tein tätä sitä. Niin syytähän on se, että mä oon vaan halunnut kuvaa tai tällaista videotietoa. Ja mä oon muutenkin mun äidin kanssa täällä Saloskussa on töissä uimahallilla. Niin joo. Ja jos ihmettelette mihin mä oon menossa, niin mä oon kyllä menossa tonne Salon kaupunkiin, mutta mulla on tarkoitus mennä tonne Salon uuteen liikennepuistoon. Niin jep. Mut nähdään siellä. Nyt kyllä löytyy niin hauska laite, että mennään nyt siihen vaikka. Oli kyllä hullu laite. Siis oikeasti oli hullu. Oli oikeasti hullu. Pakko myöntää. Ei oo niin paha sentään. Joo, nyt ollaan tosiaan päästy tähän liikennepuistolle. Tää se on. Ja joo, nyt on käyty liikennepuistolla, nyt mennään mäkkiin safkaan. Joo, nyt aletaan pikkuhiljaa lähestyä Mäkkäriin. Mennään sinne vähän safkaan jotain. Nähdään myöhemmin. Kolme kuusi. Sitten kyllä hyvä ruoka-alue. Tjur.
syöty. Seuraavaksi mennään normaaliin. Joo, me ollaan päästy pois. Ja joo, tuossa äsken, kuten tuossa sanoin, niin mennään normaaliin. Nyt ollaan päästy sinne kauppakeskukseen ja yritetään löytää plaasa. Normaali. Elikkä tällainen ois leija. Tää on jotain. Napattiinko tällainen messi? Jep. Joo, ja mukavaa viikonloppua. Moi. Moikka! Ostatko pikku? Joo, nyt ollaan ostokset tehty. Mennään tonne vaikka uimahallille. Ja niin. Ja joo, nyt ollaan käyty uimassa. Nyt mennään taas seikkailulle. Tai oikeastaan me voitais mennä tänne kiilahalliin. Vähän tekemään jotain syömää. No en mä tiedä, haluanko mä enää syödä. Tää jotain, jos ei löydy tekemistä, niin sitten mennään seikkailulle kaupunkiin. Mut nyt mennään sinne keilahalliin ja katsotaan mitä siellä on. Ihan just tullaan sisään. Ja nyt ollaan täällä. Nyt päästään pois täältä ja mennään ulos. Nähdään ulkona. Nyt ollaan taas ulkona. Ja mennään nyt kaupunki kohti taakse. Ollaan nyt jonkun verta täällä Salossa oltu. Ja tää video varmaan ehkä tulee kestää yli tunnin. Mä en tiedä, mut aika lailla tunnin ehkä. Taas mennään oikeastaan normaaliin tai tollasta kauppaan jonnekin, en mä tiedä. Nyt ollaan ulkona stadissa. Kävelemässä. Keuli! Siis tää luki mun ajatuksia tää yksi mopoilija. Joka ei valitettavasti käy. Ehkä. Mä en vaan nähnyt kun mä tein tälleen sitä mopoilijaa. Mutta joo. Siis mä halusin, että se keulis. Ja se keuli ennen kuin mä edes sanoin. Crazy.